Hei, tervetuloa tähän katsaukseen. Tänään me sukelletaan suoraan yhden Suomen sähkömarkkinoiden puhutuimman firman, eli Oomi-energian kimppuun. Netissä pyörii ihan valtavasti melua ja aika rajuakin vääntöä Oomista, joten meidän tavoite on nyt leikata sen kaiken läpi. Laitetaan siis faktat, asiakaspalautteet ja hintadata pöytään ihan puhtaan objektiivisesti, jotta sä saat tästä selkeän kokonaiskuvan ilman mitään turhaa hypetistä tai mustamaalausta. Okei, mennäänpä suoraan asiaan. Tässä on meidän nopea tiekartta. Ensin tsekataan Oomin perustiedot, sit katsotaan mitä asiakkaat ihan oikeasti sanovat, verrataan ne 3 suurinta kipukohtaa, käydään läpi sopimukset ja hinnat ja lopuksi napataan vielä usein kysytyt kysymykset. Eli ykköskohta, Oomi-energia ja puhtaat perustiedot. Oomihan on yhtiönä itse asiassa aika nuori tapaus. Se on perustettu vasta vuonna 2020. Mutta, ja tämä on tärkeä mutka, älä anna sen iän hämätä. Kyseessä ei todellakaan ole mikään autotallistartup, vaan taustalla häärii joukko todella isoja perinteisiä energiayhtiöitä, kuten Vantaan Energia, Oulun Energia ja Lahti Energia. Eli leveitä hartioita ja vakautta kyllä löytyy ihan alusta asti. Ja tämä tausta johdattaakin meidät oikeastaan koko tämän katsauksen kriittisimpään lukuun, nimittäin 800 000. Omilla on karvan verran alle 800 000 asiakasta. Pidä tämä luku mielessä, tämä on meidän ankkuri. Koska kun me kohta aletaan käydä läpi sitä kaikkein äänekkäintä nettikritiikkiä, meidän pitää aina muistaa suhteuttaa se tähän ihan valtavaan hiljaiseen enemmistöön. Kakkoskohtaan, mitä ne asiakkaat sitten ihan oikeasti sanovat? Tämä on oikeastaan aika hurja kontrasti. Toisaalta meillä on Oomin omat luvut, huikea 92% asiakastyytyväisyys ja suositteluindeksi peräti 44. Nämä on todella kovia lukuja paperilla. Mutta sitten kun käännetään katse tänne toiselle puolelle anonyymeille foorumeille, kuten Suomi24 ja Reddit, vastaan tulee aivan jäätävää, suorastaan vihaista ryöpytystä. Miten ihmeessä nämä 2 täysin eri maailmaa voi pitää paikkansa samaan aikaan? No, jos katsotaan Google-arvosteluja, joita on siis melkein 600 kappaletta keskiarvolla 3,2, niin tilanne on uskomattoman kaksijakoinen. Palaute on käytännössä haljennut ihan kahtia. Ihmiset antaa joko 4-5 tähteä tai sitten ihan suoraan sen 1 tähden. Välimaastoa ei oikeastaan edes ole. Se joko saa täysin ongelmattoman kokemuksen tai sitten menee totaalisesti hermot. Tästä loistava esimerkki on tämä Reddit-käyttäjä P-maan heitto. Ei ole ollut mitään ihmeempää sen kanssa. Tämä lause itse asiassa tiivistää täydellisesti sen äsken mainitun hiljaisen enemmistön. Sähkö tulee töpselistä, lasku menee maksuun, homma toimii. Ei silloin mennä nettiin julistamaan asiaa, arki vaan ullaa eteenpäin. Mutta sitten löytyy myös näitä proaktiivisen tyytyväisiä. Esimerkiksi Hilkka kirjoittaa arvostelussaan tehneensä heti jatkosopimuksen, koska edellinen 2 vuoden pätkä oli toiminut ihan moitteettomasti. Eli silloin kun palvelu pelaa ja asiointi on sujuvaa, ihmiset kyllä sitoutuvat yhtiön aidosti. 3. osio, ne kuuluisat 3 suurinta kipukohtaa. Eli miksi niitä 1 tähden pettymyksiä sitten sataa? Lähteet piirtää tästä todella selkeän ja toistuvan kuvion. Olipa kyse sitten Googlesta, Redditistä tai Suomi24, kritiikki osuu lähes aina näihin 3 teemaan. 1. puhelinmyynti, 2. sopimusehdot ja 3. hintamuutokset. Puretaanpa näistä se kaikkein eniten hämmennystä herättävä asia heti alta pois. Niin, eli nämä hintamuutokset. Foorumeilla näkee tosi usein väitteitä siitä, että hintoja nostetaan salaa tai yhtiö rikkoo ehtoja. Mutta kun asiaa perkaa syvemmältä, taustalta paljastuu lähes aina looginen markkinamekanismi. Eli esimerkiksi sun määräaikainen ehkä todella halpa kampanjasopimus on yksinkertaisesti päättynyt ja hinta on päivittynyt toistaiseksi voimassa olevaan listahintaan. Tai sitten kyse on ihan vain pörssisehkon hinnan normaalista heilahtelusta. Sopimusehdot eivät siis varsinaisesti muutu kesken leikin, vaan tietty sopimusjakso vaan tulee tiensä päähän. Sitten 4. kohtaan, salkkosopimukset ja se konkreettinen hintataso. Kun halutaan oikeasti vertailla sähköyhtiöitä, tunteet kannattaa laittaa sivuun ja katsoa ihan puhtaasti lompakkoa. Jos mietitään tällaista tyypillistä kerrostaloasukkaan 2500 kilowattitunnin vuosikulutusta, niin Oomin paletti näyttää tältä. Oomi Aktiivinen, eli se pörssisähkö, on arvioidulla 45 euron kuukausihinnalla halvin vaihtoehto. Jos taas kaipaat mielenrauhaa ja valitset 12 kuukauden kiinteän kuukausihinta nousee pikkusen yli 50 euroon. Joustosopimus asettuu sitten siihen lähelle. Mutta hei, huomaa tämä. Toistaiseksi voimassa oleva Oomi Vakaa on tässä laskelmassa selvästi se kalliin rasti, lähes 60 euroa. Hinnat on siis ehdottomasti kilpailukykyisiä, mutta se, minkä näistä tyypeistä valitset, ratkaisee ihan aidosti sun lopullisen laskun koon. 5. ja viimeinen osio,
Usein kysytyt kysymykset. Otetaan tähän loppuun vielä suorat vastaukset niihin kysymyksiin, joita ihmiset ihan eniten pohtii. Tämä ensimmäinen on sellainen, jota ei todellakaan voi lakaista maton alle. Miksi juuri Oomin puhelinmyynti kerää niin älyttömän paljon rapaa niskaan verkossa? Aineisto antaa tähän aika suoran vastauksen. Hyvin iso osa kuluttajista, ja mukana on myös niitä, jotka eivät edes ole Oomin asiakkaita, kokee, että puheluita tulee aivan liian usein. Lisäksi moni on kokenut itse myyntitilanteen jollain tapaa ahdistavaksi tai liian painostavaksi. Tämä erittäin aktiivinen, kenties vähän turhankin aggressiiviseksi koettu myyntityyli on se ehdottomasti suurin syy siihen vastatuuleen, jota yhtiöverkossa kohtaa. Ja tämä vie meidät siihen aivan viimeiseen perimmäiseen kysymykseen, joka varmasti pyörii jokaisen sähkösoppariaan kilpailuttavan mielessä. Onko Oomi loppujen lopuksi luotettava sähköyhtiö? Fakta on se, että meillä on tässä käsissä yksi Suomen isoimmista toimijoista, jonka taustalla on vahvoja, vakavavaraisia energiayhtiöitä. Joten mä jätänkin tämän pohtittavaksi sulle. Kumpi painaa sun vaakakuppissa enemmän? Sekö foorumeilla vellova usein myyntitaktiikoihin tai sopimuskausien päättymisiin liittyvä erittäin äänekäs kritiikki, vai se ihan valtava 800 000 asiakkaan hiljainen enemmistö, jolla sähköasiat pyörii taustalla päivästä toiseen ihan ilman minkäänlaista draamaa? Tähän kun vastaat, tiedät todennäköisesti, onko tämä yhtiö juuri sulle se oikea valinta. Iso kiitos, että olit mukana tässä katsauksessa.